No niin, moro vaan, täällä on peliveijareissa tuttu Henkkari kuomassa 1v1 jälleen OG-pyllyn kanssa, eikö siis OG-epan kanssa. Vitun homo! Joo, mä oon koetanut niitä rakeilla, mäkin olen. Joo. Sitten jonkun ihan randomin tyypin kanssa. Ja sit täällä on myöskin mukana mestari Hulka. Henkkaa vastaan, se on ihan vitun homo jätkä saatana. Siis on ihan vitun. Joo. Aina kun mä saan tapomaan silleen, sit mä oon kuulee, voi vittu. Ja aina kun se kuulostaa silleen, sit kun se tapon, no bo. Mä oon silleen, mä oon sun päähän. Pari sun päähän. Et sillä. No hei, ootko puukkoruni? Joo. Täällä FPS on sitten vähän vaikea. Se on mukava tää kuuluu. Mulla on nyt mun läppää kyllä. Joku laitti mutelle, jos sulla tulee jotain vauvoja sun huoneessa. Joku vittu se mutelle saatana. Hyi helvetti. Laita ne mutelle, jos sulla tulee jotain vauvoja sun huoneeseen. Puukkoruni midissä. Ei mun huoneessa ollut. Oota, mulla lagas. Mulla veti aloitusruudulle. Nyt sä tapoit mut, eikö niin? Okei, kyllä. Ei ollut reilu. Otetaan uudestaan puukkoruni. Miksi? Siksi. Hei mennäs, kirjoita, ota itsellesi nyt ase, sopiiko? Okei, noni. Myönnä mulla tää sweatshirt. Miks? Siksi, kato, kun onko sulla raha-aseeseen? Ei. Kirjoitatko te give väli veapon alaviin vaikka A? Ei kun on mulla nyt Savedov. Joo. Mikä se videon nimi oli? Sä oot aika hyvä haulikolla. No, kiitos. Mä pelaan aina melkein haulikolla. Mä en pelaa kodissa haulikolla, koska mulla on melkein tapahtu silleen, kun mä raivostin niin pasti haulikolla, mä melkein murskisin mun ohjaimen mun käteen. Kun siis kaikki veti tietysti semmosen haulikolla Tehdään mun videon kommentteihin, että haluatteko että CS vielä enemmän, haluatteko että mä pelaan komperatiivea? Elikkä komppia. Sitten viikon päästä, huomen päivän päästä, onko sitä vasta voin? Mä voin pelaa komppia yli huomenna. Mä sain viikon bännit, kun joku homo kikkas. Mä saan viikon Vaikka siinä lukee, että tein liikaa vahinko tiimitovereihin, mutta vitut siitä. Ootko huomannut sen, että jotkut niinku silleen, jos sä kukaan vaan tapat aville, niin ne väittää olevan se proota, vaikka ootko sä huomannut, kun sä ammut AVP:llä vatsaan, niin se kuolee heti. No. Ja kun sä ammut AK:lla vatsaa, se ei kuole heti. Niin. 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 Et mä oon vähän miettinyt sitä, että kun mä esim. Vedän joskus AVP:llä 4K, niin se ei oo tavallaan reiluu muille. No kun sä vedät, sun pitää tähätä ihan niinku osu. Sitten sillä, että kun pelaa niinku sniperilla miettii. Hekka, mä kyllä näin sut. Mäkin näin sut. Mulla ei oo taaskaan kunnolla ääniä. Äänit Ei päällä. mullakaan. Kuulitko mä hyppäsin? En. Mulla ei, ihan oikeesti mulla ei oo ääniä. Vedä nyt jos sä näet mut, niin sä et saa tappaa mua, koska mä teen yhden jutun. Mennään. Pistän kodin päälle veho. Noniin. Ämperonnaa ja Eikö joo, mä pistän kodia vehon päälle. Hii. Mä tiedän, että sit kun mä menen alle, sitä tapat mut AVP:llä. Ootko vaikka 10 eurosta vetoa, sitä tapat mut noni tuu. 10 eurosta vetoa. Noni. Deal with it. Ja jälleen kerran Henkalla ei ole kittiä. No stop, idiot. Ei oikeesti, läppä. Just pääsin siihen penkin päälle. Okay. Tää 1v1 taitaa olla sun voitto. Eikö tää 1v1 taitaa olla sun voitto? Eikä.
Sittenhän mä olisin niinku 2-0 johtoisin sua silleen. Taitaa olla sun voitto, koska AVP tyvin. Ei. Koska mä kuolen kerran, mulla on kyllä 8 tonnia, että... No niin. Ei, joka rundi melkein oikeastaan viikkoon rahe. Vitu nekru. Mä otan tän, mikä mulle kuuluu. Mä olin just vaihtamassa sitä... Pesarin. Niin. Onko sulla nyt pesari? Joo. Hehe. Tuppa midi. No ei vitsi, ei mulla oo. No niin, sitten vähän minäkin. Okei, midi. Huutaa vaan äkkiä. Velipetty kustannalla. Eikä äkkiä. Ja peliin. Oikeesti Henkka, toi sun kämpi on niin vitun pahkaryyn lyssy, paskas. Ai siis tarkoitatko kuka tää voittaa? Sää. Mestari, pistä mute. Pistä mute, mestari. Mikä tuo on? Mute. Se... Siellä joku homo runkkaa. Vitsi. Siis armita, jos Niin? sä olisit tappanut mut edes 1 millisekunnin ehkä myöhemmin, mä olisin tappanut sut. Niin, se on aina just tolleen. Hei, otetaan Zeus-fightti. Onko, ei mulla ei siihen varaa. Ai ei vai. Onko, ei... No, odotetaanko... Tai en mä tiedä, mulla ei oo oikeesti siihen varaa. Okei, ei Otetaan oteta Zeusta. videolta. Joo, ei Zeusta. Avi voi. Vedetäänkö Avi 1v1? Paitsi sit kun ei oo varaa, niin sit saatte tää rifleganeen. Hui! Hui! Eis. Ommakin. Mitä sä sanoit? En mä sano ommakin. Mä haluaisin APP Asimovi. Mulla on ollut se. Mä avasin sen. Sitten mä oon avannut 2 puukkoa. Sen Good Night, mikä se oli? Kesarnet ja Bayonet, Ultraviolet. Ultraviolet. Kulliviolet. Vedetäänkö vaan midiä? Hui, mä näin sut. Mä näin niinku, oliks se sulla... Sä osuit muhun. Haista paskaa, runkkari. Nyt ei avikkaa, koska mä en saa. Ok. Pumppareilla, Pumppareilla. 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 Pumppari, no niin. Nyt mä oon nopo, kun mä en ymmärrä mikä on pumppari. Pumppuhaulikko. Kun ei mulla oo. No sit sä vedät pistoolilla. Autos niinpä vastaa pumppuhaulikko. Ei vaan mäkin seiska. Mä otin mäkin seiska. En mä osta No niin, hyvä. Sä et kuussutta. Jep, Midi. ok. Sitten silleen banana surprise, motherfucker. Onks se sun midi? Joo. Päästä vittu. No kun sä olit silleen, että tuu midi, sit mä olin jo tossa banaanissa silleen hehe. Oisit kääntynytkin karvoja. Ei, uudestaan. Ostin kautasnipun. Hei, vedetään niin kauan Nyt sitten oikeesti banaanissa. Onko banaanissa sitten? Banaanissa nähdään. Siellä banaanin kuorisen seassa. Aprillia. Söpil. Juo paskavettä päälle. Ja sä oot hyvin voittanut tän rundin, mutta ei mua kiinnosta. Aha, kuulut Zeuksen ääniä. Onko sulla tyyli joku metro päällä vai miten sä kuulet noin kaukaa? Ei mä tiedä, mä vaan... PH. Läbbä. Uudestaan. Kakkonen tuotu. No ne uudestaan tuuppa sieltä. Nyt sulla on joku AVP. Mulla on semmoinen tunne, että sulla on nyt jo AVP. Sä oot silleen... Mulla on katkaistu haulikko kädessä. Se on ruskea tämmönen paska ja ruskea takana.
Miksi et pidä ekkoa, koska sit sulla ei kohta ollenkaan siihen missään vaiheessa varaa. Ei kiinnosta saatana runkkupelle. Me otetaan tää 15. Niin otetaan. Hui. Hähää. Hähää. Hähää! Reload. Osuit muhu! Oikeesti. Joo. 5 HP lähti. Okei, tää oli läppä. Okei, sori. Miinus 30. Itse swagista. Ok. Onko tossa tätti? Missä se stat-track näkyy tässä? Ai tuolla. Kuvaatteko te vieläkin? Joo. Te vaan. On kuppaamisessa menee kyllä tosi kauan. Sitten kestää. Kuka sanoi, että me menen tänne 9 nukkuun? Miten niin? Ei kukaan. Niin. Meet sä 9 nukkuu Niin. tupakoista? Ynnä. Vaan kuka? Kuka ei ymmärtänyt tätä vitsiä vai? Jee. Vastasit nämä. 32, 27. Millä aseella sä vittu vedit? Mä oon sun 4 kertaa mäkillä. Mulla ei tämän 62. Okei. Mihin osassa sulla on nyt varaa? Pumppari. Koko ajan vaan siihen. Tuu kuitenkin vaikka midi. V. Reddupe.com. Missä kohdassa olet tällä hetkellä? Tulos midi. Mulla on sulle yllätys siellä. Avikkaa. Ohaa! Nyt sä menet ostaa, eikö niin? Ei mulla ole enää aikaa. Ha! Jäi! Kai mä vähän huijataan täällä. Tää on just tätä mun perus. No jos mä nyt häviin, niin mulla on varaa autossa nipuun. Itse asiassa jos mä nyt häviin, mulla on varaa 2 avikkaan. Jos mä häviin ensi runin, niin mulla on vielä varaa toiseenkin aviin. Vitun paska! Hihi, niin vittu on hauska. Hihi. Mulla tekee 15 on. En kuvaa, saatana. Onko? Mä vielä jatkan kuvaamista. Keskenäs. Vittu. Et se pysty, koska mä liivaan. No niin, tämmönen video tällä kertaa voitto. Että Henkka on vitun homo, läski, paska, runkkari. Tässä videossa niinku moikka.